Tuhkalannoitus korjaa ravinnepuutoksia turvemailla, joilla on yleensä pulaa kaikista muista ravinteista, paitsi typestä. Puutuhka sisältää kaikkia rämemänniköiden tarvitsemia ravinteita. Tuhkassa ravinteet ovat enimmäkseen hitaasti liukenevassa muodossa, tästä johtuen lannoittava vaikutus on pitkäaikainen, noin 20–30 vuoteen. Myös huuhtoumat jäävät hyvin vähäisiksi. Tuhkalannoituksen seurauksena puuston kasvu lisääntyy 2–3-kertaiseksi lannoittamattomaan verrattuna, jos typpi ja vesitalous ovat kunnossa. Tuhkalannoituskohteeksi soveltuvat ojitetut turvemaat, joissa turpeen paksuus on vähintään 0,5 metriä ja puuston määrä riittää ylläpitämään kuivaustehoa. Tuhkalannoituksen kalkitusvaikutus vähentää pintaturpeen happamuutta, joka kiihdyttää mikrobitoimintaa ja parantaa ravinteiden hyväksikäyttöä. Lentolevitys on mahdollista ympäri vuoden, eikä se vaadi kantavaa routaa turvemailla, kuten maanlevitys. Paksukaan lumipeite ei haittaa lentolevitystä, kuten maanlevityksessä se voi aiheuttaa raskaalle kalustolle haasteita. Lentolevitys vaatii vähemmän esivalmistelua levityskuvioilla lannoitusta edeltävältä hakkuulta. Maanlevityksessä ajouria tulee olla kattavasti, jotta levitys saadaan tasavälein tehokkaasti suoritettua. Lisäksi ojien ylitysmahdollisuudesta tulee huolehtia maanlevityksessä, kun taas lentolevityksessä ei näillä seikoilla ole vaikutusta levitykseen. Varastointipaikka tuhkalle olisi hyvä olla alle 2 kilometrin säteellä suurimmalle osaa levityskuvioista, kantavan tien vieressä tai päällä, mahdollisimman aukealla kohdalla. Tuhkasäkkien lastausalueella tulee olla tilaa kuorma-autolle ja tuhkasäkeille. Helikopterille tulee olla vähintään 30 metriä molemmin puolin kuorma-autoa aukeaa aluetta tuhkasäkin hakukiertoa varten. Suojaetäisyydet asutukseen eivät yleensä ole ongelma. Levitystarkkuus on noin 10 metriä lentosuunnassa ja sivusuunnassa muutamia metrejä. Levitys suoritetaan ojien välissä sarkojen suuntaisesti lentäen. Riippuen ojituksista, maaston muodoista ja sertifioinnista, vesistöjen suojavyöhykkeet ovat yleensä 50 metriä. Pienvesien suojavyöhykkeet vähintään 10 metriä ja tapauskohtaisesti yli 10 metriä. Tuulen suunta ja voimakkuus otetaan tapauskohtaisesti huomioon. Levitys keskeytetään, jos esimerkiksi sumu, jäätävä tihkusade, ukkoskuuro tai lumipyry vaikuttavat lentoturvallisuuteen. Turvallisuudessa noudatetaan normaaleja varoetäisyyksiä ja työmaan lähellä liikuttaessa on käytettävä huomiovärejä. Levityskuvioille meno on ehdottomasti kielletty levityksen ollessa käynnissä. Päiväsaanto vaihtelee paljon työmaiden koon ja jakauman sekä hehtaariannoksen mukaan, yleensä noin 40–60 hehtaaria päivässä. Hehtaarikustannus vaihtelee paljon johtuen monista tekijöistä, mutta keskimäärin arvonlisäveroton hinta on 350 eurosta 550 euroon hehtaarille. Levitykseen on mahdollista saada Kemera-tukea. Hehtaariannos riippuu tuhkan sisältämistä ravinteista ja maanomistajan toiveista. Vaihteluväli on noin 3000–5000 kiloa hehtaarille. Valtaosa levitysmääristä on 3000–3500 kiloon hehtaarille, ekolla horuksella tai vastaavalla tuhkavalmisteella.